Niin. On tää, mikä tää on tää vesihomma? Vesivoimala. Vesivoimala homma. Noniin. Sillähän pyörii nää vesilaitokset ja minkä kaikki nää on nää. Tiedätkö kun on niitä kauheita koskia, tiedätkö Niin. Näin. Niin nehän saa siitäkin. Siis mikä se nyt on nimeltään sit? Vesivoima. Niin. On aurinkovoima ja sitten on tuulivoima. Eli yritetään hyödyntää niinku luonnon näitä juttuja. Kyllä. Niin. Mahdollisimman pitkälle. Ettei tarviteta ns. ihmisen luomaa. On sitten ydinvoima, vesivoima, tuulivoima. Ydinvoima on sitten taas ihan eri asia siis. Ydinvoima on ihan niinku tämmönen puhakeksintö. Niin, mutta sitä ei voi oikeastaan varastoida yhtään mihinkään. Se kuluu samaan tien, kun sitä tuotetaan. Minkä takia ihmisillä oikeesti on joku aurinkoenergiakennojutut, tiiäksä, katolla? Ne varastoittee sitä talven varalle, tiiäksä, että ne voi käyttää sitä aurinkoenergiaa sitten koko talven ja niitä ei tarvitse pattereita päälle. Eikö sitä voida varastoida koko talveksi yhtään mihinkään? Sitä voidaan pieniä määriä voidaan varastoida akkuihin. Mä sanon sulle aina sen, että koko putkiaivo saa oikeesti. Sulla on putkiaivot. Niin. Tää miehen logiikka on semmosia akkuja ei oo vielä keksittykään, että sitä voisi varastoida niinkö ympäri niinkö vuoden, niin loputtomiin. Niinkö, että esimerkiksi koko talveksi voit varastoida sen. Akustakin loppuu varaus. Niin, sitten loppuu joskus se varaus. Minkä takia sitten ihmiset hommaa, tiiäksä, näitä aurinkoenergiakennoja niinku kesämökillensä tai talojen katoille? Jottei niitä urheita, niitä akkujansa tuoda kaupunkiin töpseliin ladattavaksi, kun ne voi käyttää sitä pitempään. Niin. Ne lataa ne akut sillä aurinkovoimalla. Mutta jos ihmisellä on tiiäksä, oikeasti aurinkoenergiakennot katolla, niin totta kai sä yrität varastoida siitä, että kun aurinko paistaa ja sulla on kennot, niin sehän otetaan johonkin talteen se auringon tuottama lämpö. Sitä voi ottaa akkuun. Tietty määrä sitä voi ottaa akkuun. Elikkä mikä tässä nyt on niinku ongelma? Se, että kun akkuihin varataan, niin se on 12 tai 24 volttisjärjestelmä. Ja toi mitä sulla tulee töpselistä on 230 volttista. Ne on pikkusen eri juttu. Siis kyllä huomaa, että on niinku 2 kertaa putkiaivo. Joo. 2 kertaa putkiaivo. Siinä on kyllä tietenkin se hyvä pointti kyllä siinä aurinkovoimasta, siellä on niitä mööpeleitä. 2 kertaa mööpeleitä. Siis oikeesti, mä oisin valmis insinööri, tiiäksä, ilman opiskeluakin, tiiäksä. Joo, diplomi-insinööri vielä. Diplomi-insinööri vielä. Mitä sä sanoit äsken? Mä olisin valmis diplomi-insinööri ilman opiskelua. Tällä tiedolla ja taidolla. Mitä mä tiedän. Mutta se on 2 putkiaivoa niinku ekalla, mutta se, että mä laitan Kimmo ja Maksi molemmille seinille, mä laitan ropeleista, kun pääsee joskus kotiin. Niin. Oi. Jatketaan keskustelua. Niin. Se on vaan taivaan tosi. Niinku maalämpö. Siis miksi ihmiset poraa maalämpöä, tiiäksä, kämppään? Sen takia, että ne saa niinku Täältä voi tulla vielä paremmin. Ei. Niin, selitäpä tämä maalämpö nyt meille. Kuulitko Kurtsi? Mitä? Selitäpä tämä maalämpö nyt vielä. Mitä se maalämpö? Niin, mitä se maalämpö on? Maalämpö on se, että porataan maahan ihan perkeleen niinku systeemit, näin. Niin. Maahan porataan semmoset jotkut jutut, tiiäksä, kyllä mä oon nähnyt, tiiäksä, semmoset hakataan koko aika näin. Ja sit sinne vetää röörit ja sit se maa tuottaa sulle sitä lämpöä. Niin, se on paljon halvempaa kuin joku sähkö tai kaukolämpö. No kuinka se maa tuottaa sitä lämpöä sieltä rööristä? Maa saa lämpöä, niin se tuottaa sitä lämpöä. Niin, ja maalämpö on paljon halvempaa kuin sähkö tai mitä näitä nyt on, öljylämmitys ja
Tuulivoima. Tuulivoima. Tuuli. No minkä takia hei, kun Seinäjoelta käännytään Jalasjärvelle, niin minkä takia siinä pyörii se kauhea mööpeli siinä sen yhden pihassa? Se kauhea, tiiäksä, kun katsottiin justiinsa. Jos ei se olisi kannattavaa, niin minkä takia se investoitte noin ison jutskun siihen pihalle? Se on ihan yksityinen, jos ei se olisi halpaa. Ennemmin kuin me otetaan Korpelavoimalta ihan vitun kallista sähköä ja maksetaan persuttikin siitä. Totta kai. Niin. Se, että jos sinä rakennat itse tuulivoimaa pihalle, sä saat siitä täysin omat sähköt ja ne mitä tulee yli, niin sähköyhtiö Niin sä voit vaikka myydä niin sitten naapurille, tiedätkö hyvää hintaa. Sähköyhtiö ostaa niitä. Mäkin kutaan sieltä yhden ylimääräisen akku, että me ei tarvita tässä kuussa nyt sähköä, että haluatko sä ostaa tän akkuun, missä on sähköä. Niin. Joo, tekis se, teki noin. Niin. No joo, näin. Siis tää on niin yksinkertainen juttu, että mä en ymmärrä, mikä tässä on teillä niinku ongelma ymmärtää tätä juttua oikeesti. Mitä säkin siellä niinku... Niin musta rupee Tää on niinku niin tässä ei enää mitään yksinkertainen. ongelmaa ymmärretä hommaa. Tarpeella ihan selvä peli. Ihan selvä tää homma. Tää on kyllä niin selvä tää homma, joo.